Antaa siellä omilleen ytimestä. Oi, että Hämeenaho pyöräyttää maalin eteen. Ja nyt on Hellgren Smedillä kyllä melkoinen työ pitää kiekko poissa maalista. Ja meneekö kiekko lopulta maaliin? Ässät tuulettaa siinä. Lenni Hämeenaho vetää vanhanaikaisen Hellgren. Lähdetään vielä tutkimaan. Nyt siinä on Jarno Heikkinen ja Anssi Salonen. Ja siinä kääntö maalin eteen. Se jää sinne Hellgren Smedin alle. Ja sitten survota. Lenni Hämeenaho. Nyt se on Sanoisin aika lähellä tossa ja maalissa, mutta Hämeenaho todella hyvin tuli. Tämä oli hieno hyökkäys taas. Tämä on täysin kausissa. Järviseltä täysin oikein ajatettu syöttö. No tässä Hämeenaho muista olisi voinut tulla vielä enemmän ylöspäin ja saada se varmasti. Ei kun tuolla se on. Joo. on kyllä melkoinen sumppu ja nythän se on maalissa. Mutta ymmärrykseni mukaan, jos se kiekko mieltä, se jäi siihen patjan viereen ja olen samaa mieltä. Anssi Salonen, ei maali! Ei maali!